No niin, Mikko Ilonen, kausi on paketissa. Millaiset fiilikset jäi koko vuodesta? No, kyllähän se loistava kausi on ollut kuitenkin, että jos katsotaan kokonaisuutta, niin siellä on 2 voittoa ja kertaakaan aikaisemmin ei ole ollut enempää kuin 2, niin pitää siihen olla sillä lailla tyytyväinen ja nousua oikeilla listoilla, mihin mä oon asettanut tavoitteet World Ranking-listoille on asettanut tavoitteita, niin sillä listalla tuli kivuttua sopivasti, että pääsee sitten vähän uusiin kinkereihin mukaan ainakin tuossa noin. Sitten on ollut tietenkin, mikä tehnyt kaudesta mielenkiintoisen, niin on päässyt pelaamaan isoja kilpailuja, Bridgestone ja Open, ja sitten tuo Volvo World Match Play oli sellainen bonuskisa, mihin pääsi mukaan, ja sitten sattui vielä voittaa sen, niin kyllähän tästä hyvät muistot jää tästä vuodesta. Sanoit tuossa kauden aikana, että kun kisat on ohi, kerrot, mikä oli se tavoite, jonka asetit itsellesi. Onko nyt sen hetki? No joo, sen voi paljastaa sillä lailla, että meillä oli Timon kanssa asetettu tavoite sinne 30, ja sitten mulla oli itsellä oli sellainen numero jostain kumman syystä, tuli jossain vaiheessa kautta mieleen kuin 13, ja siihen olisi tietenkin pitänyt pelata niin kuin vielä muutama voitto, mutta mun mielestä se oli kuitenkin realistinen ja tavoitteet pitää olla korkealla. Ja varmaan myös ensi kautta ajatellen, niin tullaan lyömään aika ylös. Onko tällaisen pitkän kauden aikana pakko ikään kuin ottaa johonkin semmoisia hetkiä, että ei ole ihan täysillä? Koska kukaan ei ilmeisesti pysty 25 kisaa vuodessa keskittyä täysillä. No joo, siis kyllä jotkut pystyy siihen, että silloin kun se sanotaan B- tai C-game on sen verran kovaa, että pystyy kuitenkin niin kuin kilpailemaan muiden kanssa. Mutta mun taso on kuitenkin sellainen, että silloin kun mä kilpailen tuolla kärjessä, niin mun pitää pelata sitä niin kuin mun parasta peliä. Ja eikä se joka päivä ja joka viikko ei ole siellä. Niin. Silloin kun niitä tilanteita tulee päälle, niin kuin mullakin muutama viikko vuodessa, sanotaan 4-5 viikkoa tänä vuonna on ollut sellaista, että on tuntenut, että on hyvässä vireessä, niin mä oon kyllä oikeastaan käyttänyt ne mahdollisuudet hyvin hyödyksi, ja silloin mä oon sijoittunut hyvin ja voittanut muutaman kilpailun. No miten sijoittuminen top 50 maailmanlistalla muuttaa ensi vuoden suunnitelmia? Siellä on isoja kilpailuja tiedossa. No se muuttaa sillä lailla keväällä. Tuossa noin, mä pelaan 3 tuossa noin, noita Lähi-idän kilpailua eka, ja sitten se koko kevätkausi siinä, niin mä en pelaa Euroopan touria, vaan pelaan sitten Amerikan päässä muutaman kisan kerrallaan siellä. Että se vähän riippuu, miten se kalenteri kasautuu. Se vähän riippuu siitä, että miten me saadaan muutama kutsu kasaa sieltä. Että pitää kuitenkin niin kuin niihinkin luottaa, että siellä sellaisia olisi tarjolla. Okei, kiitoksia ja onnittelut vielä loistavasta kaudesta. Kiitos.